Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master ja hei! Tänään me pelataan tänne myös paljon toivottua peliä kuin Five Nights at Freddy's. Ja tosiaan jos joku terävä silmäinen huomasi, niin mä kävin kyllä parturissa. Meni vähän liian lyhyeksi jälleen kerran, mutta toivottavasti ne kasvaa takaisin. Mitä mä kyllä luulen. Eli me varmaan vedetään niinku New Game. Mä en tiedä, että voiko tätä kuvanlaatua muuttaa. Tai no teille se ei varmaan näytä kovin erilaiselta, mutta mulle tää on vähän huonompi kuin normaalisti, kun mä pelaan. Eli me ollaan... Mä sen verran tiedän tästä tarinasta, että me ollaan yövahteja jossain pizzeriassa. Meidän tavoitteena on niinku vahtia tätä mestaa. Pitääks tää ei pidä painaa mistä? Jos eskaa, niin peli kaatuu. Tää on hyvä muistaa. Juu, täällä taas. Näköjään tää peli kaatuu, jos tässä painaa eskiä, mikä on niinku... Vähän outo juttu. No, kenties se ei nyt tän haittaa sitten. Ainakaan paljon. Lasketaan hieman mikrofonia. Okei, eli nyt me ollaan täällä näin. Okei. Ja me pystytään katteleen täältä niinku eri huoneita. Mut mun puhelin soi nyt, pitäisikö mun vastata siihen, missä tää... Heippa. Joo, kerro. Okei. No niin, päästäks me pelaamaan. Joo, mulla on vähän niinku semmonen juttu, mä en oo ihan varma, että mitä tässä pitää tehdä. Ehkä me nyt katsotaan näitä kameroita. Täällä muistaakseni oli se... Missä täällä oli ne? Täällä on nämä hahmot. Hienolta näyttää. Täällä ei oo mitään. Täällä on vähän lisää näitä hahmoja. Ei mitään. Kitchenista on kamera pimeänä. Okei. Täälläkään ei näy mitään kyllä. E-Hall Corner. Ja tuolla olen minä. Okei. Mistä tää musiikki kuuluu? Kuuluuko se täältä? Ei varmaankaan. Jutteleeks nää? Täällä nyt kyllä joku kävelee kyllä, kuulen selvästi. Ei tää kyllä näy mitään. Ei yhtikäs mitään. Mulla nyt vielä vähän on niinku hämäränä tää pelin idea. What is the tang? Ei täällä ole niinku mitään. Mitäköhän näistä saa tehty? Onko näistä saa suljettua ovet? Laitettua valot päälle. Ja jos me laitan valot päälle, niin näenkö me sitten näihin huoneisiin paremmin? Eli en. Eiku hei, ne ei edes ollut päällä. No ei se siitä... Eiku ne menee kiinni siinä vaiheessa. Joo, katos. Se ei vaikuta niinku mihtään. Nyt nää kyllä niinku... Okei, eli ne liikkuu täällä. Vähän semmoista olinkin kuulevinani. Joo, sä tuut vähän lähelle sitä kameraa. Sä oot vielä... Aa, se meni pimeäks. Nää on pimeänä. Pimeetä. Ei näy mitään. Jaahas! No sä meet ainakin kiinni. Onko se vieläkin siellä? Olet. Kattelet kivasti. Okei, se meni pimeäksi. Mitä jos mä laitan sinne valot päälle, pystyykö mä sit kattoo? Okei, eli nyt siellä on turvallista. Olla. Entäs täällä? Ovi kiinni. Ja heti. No, missäs ne muut on? Täällä on aika pimeätä. Toi on vielä ihan paikoillaan tuolla. Jos me laitetaan sinne valot päälle. Sitten se vieläkin kattelee siihen kameraan. No jos mä aukastan ovi. Tää oli tosi huono idea, mä en teekään sitä. Ei näkyyks tuolla jotain? Ei se varmaan mitään tärkeää. Jaa, se on, tää on taas täällä.
Onks nää niinku nyt kummallakin puolella? Okei, okei. Mun virta loppuu kohta. Voisitteks te lähteä pois sieltä? Mitä näillä valoilla niinku oikeesti tekee? Tekeeks niille niinku yhtään mitään? Se ainakaan vaikuttaisi, että niillä tekisi yhtään mitään, koska siis ne ei ainakaan pelkästään valoa. Miksi te koitatte tulla tänne koko ajan? Voisitteko te mennä pois? Mitäs sinne kuuluu? Onko siellä joku? Mä vähän pelottaa. Okei, eli se on ihan paikallaan siellä kyllä. Ei se näköjään halua tulla tänne. Kello on 5 aamulla, eli meidän pitäisi kohta niinku varmaan päästä pois. Jos me suljetaan tuo. Onkohan se vielä täällä toisella puolella? Onko tää oven voinut aukasta? Oho. Ovi kiinni. Ovi kiinni välittömästi. Mitä se nyt tossa oli? Eihän täällä ollut mitään. Se on vähän hei. Mitä kuuluu? Hei. Onks täällä mitään? Enää. Onko sekin on kadonnut? No onko nyt ne on lähtenyt taas niinku takaisin vaeltelemaan, elikä ovet auki. Eiku. Näin. Aha! Aha, nyt mä tajusin tän idean. Nyt mä tajusin. Ne voi kattoo niinku, et onks ne siinä lähellä niinku painamalla tätä valoa niinku tälleen. Elikä nyt se näkee, että se on tuolla. Tuolla on ihan turvallista, koska siellä ei enää mitään. Okei, nyt mulla ei oo enää poweria. Teeks mä jotain väärin? Mä luulen, että mä tein jotain väärin, koska... Joo, aa, se riitti! Vai hetkinen, mitä tää nyt niinku... Mä taisin selvitä! Mä taisin selvitä ensimmäisen yön ylitse. Juu, nice! No hei! Nytten! Mä luulen, että mä teen tän silleen, että mä teen tästä 5 osaa yhden jokaiselle yölle, mikäli tarves. Niin, toivottavasti tykkäsitte tästä ensimmäisestä osasta. Jos tykkäsitte, niin muistakaa panna tykkäysnappia ja tilata kanava, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi! Moi!